Yhteistyössä Visor Kaihtimet. Varmista paikkasi raatissa. Osta liput kauppa.acoulu.fi. No, olihan kupsipelissä paljon enemmän hyvää kuin huonoa tällä kertaa. Että ainakin karistettiin sitä pois, missä me oltiin edellisen keskiviikon kotiottelussa, niin oltiin paljon aktiivisempia ja saatiin tilanteen vaihtoja ylhäällä ja niistä luotua jotain tilanteita, ja se on kyllä tärkeä sillä, että me saatiin sitä passiivisuutta pois ja uskalletaan lähteä prässäämään ja uskalletaan tehdä asioita. Että ei se aina ollut niin selvää, mutta nyt tietyillä muutoksilla halutaan sitä tehdä vielä paremmin sitten huomenna. No, huomisessa pelissä tietysti tiedetään se, että Kotka on vaihtanut valmentajaa, ja nythän se aiheuttaa sen kysymyksen, että ei yhtään tiedetä, miten ne lähestyy tuota peliä. Todennäköisyys on se, että varmaan tässä pelissä pelaajat saa aika paljon vaikuttaa siihen ja tuoda niitä näkemyksiä siitä. Ja oletetaan, että ne tulee prässään korkeammalta kuin ne teki Kotkassa. Että se on varmaan semmoinen lähtöasetelma siihen, ja siltä kannalta myös aika haastava tilanne lähtee tuohon peliin. Mutta noin isossa kuvassa, niin kyllä meillä on paljon tekemistä tässä meidän omassa jutussa, ettei me nyt ihan hirveästi ainakaan olla sitä niin heidän touhujaan mietitty, että ehkä omaa pelaamista, tai ei ehkä, vaan sitähän vaan pitää saada niin kuin 20% paremmaksi. Se ei siitä miksikään muutu. No, vaikea sanoa, mihin yksittäiseen asiaan pitää kiinnittää huomioon, mutta kyllä me ollaan nyt taas tietysti reissun jälkeen puhuttu siitä, että meidän pitäisi pystyt tarjoamaan katsojille samanlaista tunnetta ja samanlaista aktiivisuutta kuin meillä oli siellä Kuopiossa. Että sittenhän se, että jos tietyt asiat ei riitä, niin sitten ne ei riitä, mutta se, että me yritetään laittaa niitä riittämään sillä, nyt me halutaan, että meidän pelaajat heittäytyy peliin ja olisi niinku aktiivisimpia ja aggressiivisempia. Sitten aika näyttää, miten onnistutaan. Tietysti nyt olosuhteet vaikuttaa huomenna, että jos 30 on lämmintä, niin kuinka paljon pystytään niin kuin menee ylhäältä kiinni, mutta tavoite on se. Ei pidetä omia meripäiviä täällä Oulussa, että voidaan mennä tuohon Oulujoelle Kallaan, mutta en tiedä, ei kai muuta. Ase Oulun fanituotteet myy urheilukauppa.eu. Yeah, I think it was a good game personally, but I think as a team as well, we fought really well and that's what we want to try and bring every game. And last game, I thought the guys in front of me were doing a good work, pressing high and just going for it. In the end, we didn't get the result, but still, we went for it and we left it all on the pitch. So that's what counts in the end. Big game. I think everyone knows our place in the standing and their place in the standing. So, like I said last week, every game is a new opportunity, and now we just gotta make the best out of it and grab the 3 points and don't let them come here and steal anything from us. Varmista paikkasi raatissa. Osta liput kauppa.acoulu.fi.